Tarkastellessani muutoksia, joita tulee työmarkkinatukeen ja toimeentulotukeen, törmäsin seuraavaan lauseeseen. Vuokran osuus toimeentulotuesta maksetaan jatkossa aina suoraan vuokranantajalle. Haluaisin tietää, kuka riemuidiootti on tällaisesta aivopierusta vastuussa. Tässähän ei ole mitään järkeä. En muista milloin viimeksi olisin törmännyt yhtä idioottimaiseen päätökseen. Koska toimeentulotukea ei makseta tiettynä päivänä, vaan se voidaan maksaa kuun ensimmäisenä tai sen viimeisenä päivänä tai jonakin päivänä sillä välillä, ei kyseinen raha ole vuokranantajan tilillä eräpäivänä kuin poikkeustapauksissa. Toimeentulotuki voidaan maksaa myös jälkikäteen, esimerkiksi puolivälissä seuraavaa kuuta. Vuokranantaja tuskin arvostaa sitä, että vuokra maksetaan tipottain. Esimerkiksi asumistuki maksetaan ensimmäinen päivä kuluvaa kuuta, joka on usein vuokran eräpäivä. Toista erää voi sitten joutua odottelemaan, koska se on Kelan maksama toimeentulotuen osuus. Loppuosan vuokralainen voi itse maksaa vasta sitten, kun on saanut toimeentulotukipäätöksen, josta käy ilmi, paljonko Kela maksaa vuokranantajalle. Vuokranantajalle, ainakin yksityiselle, voi myös olla työlästä seurata, onko vuokra maksettu kokonaan, osittain vai onko maksettu ylimääräistä. Vaatii tarkkuutta laskutoimituksissa, koska niin asimistuki kuin toimeentulotuen vuokraa koskeva osuus määritellään sentin tarkkuuteen pyöristettynä. Saa vuokralainenkin olla tarkkana, että muistaa maksaa sen viimeisenkin sentin. Mitä itse sanoisit vuokranantajana, jos vuokralainen ilmoittaa, että puolet vuokrasta tulee sitten joskus, kunhan Kela on tehnyt päätöksen? Voihan käydä myös niin, ettei toimeentulotukihakemusta olekaan tullut tehtyä ajoissa, ja sen lähettää vasta kuun viimeisenä päivänä. Tällöin päätöstä saa odottaa pari viikkoa seuraavan kuun puolelle. Jos vielä käy niin, että päätös on kielteinen, saa vuokranantaja odottaa kuluvan kuun vuokran puolikasati pitkälle ensi kuun puolelle. Samalla kun odottelee korjattua päätöstä edellisen kuun toimeentulotukeen, voikin sitten kertoa vuokranantajalle, että seuraavan kuun vuokra tulee ehkä jo saman kuun aikana. Sitten on tietysti perintä. Kun osa vuokrasta on myöhässä, lähtee se ainakin isommilla vuokranantajilla automaattisesti perintään, jolloin siitä syntyy lisää kuluja. Kokemukseni mukaan vähintään 19 € plus korot, että ei muuta kuin onnea matkaan Kelan päätöksentekijöille. Sitä he varmasti tulevat tarvitsemaan. Ja ei kun lisää asunnottomia leipäjonoon.